Seuraavaksi lisätään niitä kysymyksiä. Tässä lisäsin, eli minulla on nyt 8 erilaista kysymystä. Eli tämä kysymys, tähän voi viitata näin, kysymys, ja tämä voi olla 0-7, eli sillä valitaan siis, jos puhutaan vihosta, niin tämä ensimmäinen numero kertoo siis, millä sivulla ollaan tässä vihossa. Ja tämä toinen voisi siis sanoa, että millä rivillä ollaan tietyllä sivulla. Eli jos tämä oli siis 2, niin tämä kysymys 7, se on tämä rivi. Ja indeksi 2 kertoo, että 0, 1 ja 2. Eli jos tätä muuttujaa käytetään jossain, niin se antaa, jos vaikka konsologilla kysytään tätä kysymys 7.2, niin se antaa vastauksena metroa. Haluamme siis nyt valita jonkun näistä rivistä tai halutaan, että näitä arvotaan meille. Ja kun halutaan, että arvotaan, niin meidän pitää tietää, kuinka monta kysymystä meillä on. Ja voisimme tietysti laskea ja käyttää jotain muuttujaa tai kirjoittaa tämä suoraan johonkin, mutta ei tehdä sitä sillä tavalla, vaan halutaan tietää, kuinka monta sivua tässä kysymysmuuttujassa on. Ja sitä varten loin tällaisen muuttujan. Eli muuttujan nimi on kaikki pisteet. Ja se on tietysti sama kuin kaikki kysymykset. Mutta koska käytän tätä pistelaskussa, niin tuli valituksi tämä. Ja kaikki pisteet muuttujan arvo on tämän kysymysarrayn pituus. Eli kun kysytään tätä kysymys.length, se siis laskee 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja antaa arvoksi 7. Ja kaikki pisteet on siis tässä tapauksessa 7. Ei, vaan 8. Siis 0-7, niin siinä on 8 riviä. Käytämme myöskin muuttujaa k. Ja k on siis mikä tai minkä otamme näistä eri muuttujan sivusta. Eli käytämmekö nollaa, ykköstä, kakkosta. Ja tämä K siis kertoo, että mikä kysymys on nyt vuorossa. Ja sitä käytetään tuossa. Ja jotta voimme antaa koolle jonkun arvon, niin meidän pitää käyttää tällaista random-muuttujaa tai funktiota. Ja tämän random-funktion, tai kun käytämme tätä random-funktiota, niin se antaa joka kerta jonkun arvon nollan ja 0.00999 väliltä. Eli käytännössä nollan ja ykkösen välillä. Mutta kun emme halua tämän nollan ja ykkösen välillä, meillä on useampi kysymys. Sen takia
kertaamme sen tällä kysymyspatterin pituudella. Eli tässä on sitten kertaa 8. Mutta nyt tämän math randomin arvo, se voi tietysti olla 0,343 kertaa 8. Ja se taas ei toimi tämän kysymys tämän mukaan. Eli tässä on pakko käyttää kokonaislukuja. Eli kun tämä antaa arvon, joka ei ole kokonaisluku, niin meidän pitää luoda se kokonaisluku. Koska tämän arvoksi otetaan vähän tuosta noin. Tämän arvoksi tuli tuo 2,744. Ja kun käytämme tätä floor, voimme myös käyttää, on olemassa semmoinen kuin seal, eli ceiling, eli katto, että se tasaa sen ylöspäin, tai floor, joka tasaa sen alaspäin. Se tarkoittaa, että kun tämä arvo on 2,744, kun otetaan tuo floor, niin se ottaa pois kaikki desimaalit. Ja k on nyt 2. Eli kirjoitetaan, että k on nyt 2. Se tarkoittaa, että tuo kakkonen siirtyy tähän. Eli se tulee käyttämään tämän kolmannen kysymyssivun tuosta. Ja tässä ei muutu mikään muu paitsi juuri nämä boldatut. Eli olen käyttänyt tämän kaikki pisteet. Lisäsin tänne lause, että se on tyhjä. Miksi minulla on tämä kahdessa eri paikassa? Sen takia, että kun määritellään nämä muuttujat heti alussa, niin ne ovat käytössä, vaikka siirrytään funktiosta toiseen. Se, että luodaan tämä muuttuja tämän funktion sisällä, näin, se tarkoittaa sitä, että sitä ei voi muualla käyttää. Kun mennään toiseen funktioon, eli kun meillä on useampi laatikko, että jos meillä on tämä lause käytössä tässä, niin sitä ei voi käyttää tässä. Se ei tunne, se ei siirry sinne. Mutta jos luon tämän muuttujan heti alussa, niin se on käytössä ihan kaikkialla. Eli jos se on luotu täällä ihan ylhäällä, niin se on jokaisessa palikassa, jokaisessa funktiossa käytössä. Eli nämä on lisätty. Ja sitten ollaan määritelty, mikä tämä k on, laitetaan tuo takaisin k:ksi. Eli mitä kysymystä näytetään siinä sivulla. Ja kokeillaan taas, toimiiko tämä. Ja nyt kun ajan tämän sivun, niin tuohan tulee joka kerta randomilla valittu kysymys. Ja tee siinä nyt samalla tavalla, jotta saat sen toimimaan näin. Eli sinun pitää tehdä näitä kysymyksiä useampia.